kaupungin aura-autojen jäljiltä jää monesti tämmöiset lumipolanteet, pöykyt, joka jos tarvitsee olla välillä betonilapio, ei lumilapiolla eikä kolalla saa, että esimerkiksi tämmöisessä rollaattorilla tai muulla pystyy liikkuun kauppaustusten kanssa. Eli silloin tilataan talonmiespalvelu Tampere avaan käytävät niin, että pääsee kulkemaan. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelu@gmail.com ja käteisellä ensisijassa tai tilille ennakkomaksuna ollaan yhteydessä. Sähköposti talonmiespalvelu@gmail.com. Nyt on jo toinen vaalipäivä presidentinvaaleissa. Itse äänestin Jussi Halla-ahoa. Tai äänestän, en ole vielä kerinnyt. Ollaan yhteyksissä. Komeita talvipäivää torstaina. Onko nyt jo perhana, kun nämä penee päivät, niin että kun oli se tammikuun puolen välin yli ollaan jo.